No moi! Tosi monet on kyselleet, että pääsisikö ne mukaan mun videoihin, joten mä keksin aivan uuden idean, jolla se on eräällä tavalla mahdollista. Pelin nimi on Rakenna tämä. Joka viikko julkaistaan uusi tehtävä, ja teillä on silloin 5 päivää aikaa toteuttaa se kyseinen tehtävä. Esimerkiksi, jos sen viikon tehtävänä olisi rakenna koira, niin teillä olisi 5 päivää aikaa rakentaa se koira haluamallanne tavalla. Te voitte rakentaa sen Minecraftissa niin kuin perustyyliin, niin kuin Minecraftissa nyt rakennetaan asioita. Te voitte rakentaa se jossain muussa pelissä, jos haluatte mieluummin jollain muulla tavalla sen tehdä. Tai esimerkiksi vaikka muovailuvahasta muovaillen tai ihan miten haluattekaan. Ja sen jälkeen lähettäkää mulle joko A. maksimissaan 3 minuutin pituinen video, jossa te esittelette sen rakentamanne asian. Silloin lähettäkää mulle linkki YouTube-videoon, teidän itse tekemään YouTube-video, jossa se video on. Eli älkää ruvetko sitä videotiedostoa lähettämään mulle sähköpostitse. Tai B. kuvia siitä teidän rakennelmasta eri kuvakulmista. Tai sitten C. Minecraft-karttatiedosto, jossa se teidän rakennelma on rakennettuna. Ja mä katson ne lävitse ja teen niistä parhaista sitten koosteen sen seuraavan viikon rakenna tämä tehtävän antovideoon. Ja mä voin siihen, jos teillä on vaikka YouTube-kanavaa tai vastaavaa, niin laittaa aina linkit teidän kanaville. Ja uudet tehtävät julkaistaan aina lauantaisin kello 12. Tämä kerta on poikkeuksena, koska mun mielestä tämä oli niin hyvä idea, että mä en malttanut odottaa, että mä laitan tämän videon julkiseksi. Ja ne kuvat, videolinkit tai kartat pitää olla lähetettynä mun sähköpostiini viimeistään torstaina kello 12. Ja se osoite, mihin lähetätte ne, on ruudussa nyt. Ja vain ja ainoastaan sinne ajoissa lähetetyt rakennelmat on mukana. Eli jos te laitatte mua vaikka YouTubessa yksityisviestiä tai johonkin videon kommenttiin, laitatte tietoa, että mistä se teidän rakennelma löytyy, niin silloin se ei ole mukana. Eli pelkästään tuohon sähköpostiosoitteeseen ajoissa lähetetyt jutut on mukana. Eli säännöt on selvät, ja tässä tulee tämän viikon tehtävänanto. Rakenna tämä! Tämän viikon tehtävänä on rakentaa maailmanpyörä. Toteutustapa on vapaa. Odotan innolla, mitä te saatte aikaan. Ja sehän nähdään seuraavan viikon lauantaina. Moi moi!